Oh Gott! Oho, missä sun rullas on? Oho. Tiku, anna. Anna. Lähetään uudelleen ja ota. Aiku, hieno. No vau, miten taitava. Olipa hieno. Kiitos. Hyvä. Ai miten hieno. Oli vähän jännä, kun ei ole tehty pitkä aikaa, niin ei muistanut, miten tämä homma menee. Kiitos. Ihan niin kuin Elmokin veti tonne. Hieno tyttö. Hyvä. Hieno. Olipa taitavaa. Superhieno. Joo. Niin, nyt muistuu. Sivu. Seppo! Seppo! Pipo korvi, mitä ei kuule mitään. Ukko! Mene vaan! Onneksi teki hyvän laatikon silti. Mitä nyt? Ukko! Onko se niinku vähän tommoista kärsivä kärsimättömyyttä, kun haluaisi vaan tarvitaan. Se taisi löytää se, mutta meni kans just silleen leikkas siitä. Hieno! No vau, miten hieno olit! Nyt saat ihan kokonaisen pullon. Olitpa hieno! Super taitava! Hyvä pintas! Mä oon hieno! Nyt sitten!